epic fail. Voiko tähän enää muuta sanoa? Siis kaikkien aikojen pohjanoteeraus tuli tänään. Joo, näitä on sattunut ennenkin Epicille, mutta nyt pelattiin FNCS Major 1 Open Qualifier 1. Ja teidän servut kaatuu. Miten tällaista voi käydä näin ison turnauksen kanssa? Mä ymmärrän, että siellä on paljon pelaajia pelaamassa, mutta kai ne nyt jotenkin oli varautunut siihen. No ei näköjään ollut. Miten homma jatkuu tästä edespäin, niin Epic tiedotti, että ne tietää tosta jutusta. Elikkä jos joku ei tiedä vielä, niin Epicin FNCS-servut kaatu ja sä et pystynyt pääseen peliin, kun vasta joskus kello 22.00 uudestaan. Kaikki pääsi yhden pelin melkein. Ja sitten sen jälkeen alkoi ongelmat. Ja yhdessä vaiheessa toi pelimuoto häipyi kokonaan. Ja nyt sitten Epic tiedotti, että huomenna jatkuu tää. Eli nyt siellä voi FNCS:ssä pysty harjoittelemaan, mutta huomenna sitten mennään oikea Open Qualifier. Ja Open Qualifier 2 oli plannetty alkavaksi kello 4 ja loppuvaksi kello 7. Ja Open Qualifier 3 roundi oli plannetty alkavaksi kello 8 ja loppuvaksi kello 11 huomenna. Iltapäivä ja ilta. Niin voisi veikata, että Open Qualifier 1 tulee sitten sijoittuun kello 12-3 väliin, mutta tästähän ei varmaa tietoa ole. Mutta tällä hetkellä Epic sanoo vaan sen, että Open Qualifier 1 siirtyy huomiselle eli lauantaille. Tämä oli kyllä aikamoinen pohjanoteraus. Voit pistää kommentteihin, miten sulla meni ekat pelit, oliko sä hyvillä sijoilla ja mitä mieltä sä oot tästä pohjanoteerauksesta. Mutta tästä tulee meikäläisen klipit noista ekoista peleistä. Mä pääsin pelaamaan yhteensä 3 peliä sit loppujen lopuksi, mitkä mä pelasin. Ja mä pelasin yhden TikTok-katsojan kanssa. Oli ihan sairaan kivaa. Huomenna mennään uudestaan. Tuu mukaan striimiin silloin Twitch S-Image. Mut nyt klippien pariin. Laita kommentteihin, mitä tykkäsit, ja laita peukkuu videolle. Ja muista ottaa mun kanava tilaukseen. Nyt mennään. Ensimmäinen FNCS-matsi. Tää hakee ne voitot täältä. Helppo voitto. Ihan helppo voitto. Te ette ole vaan kuullut meistä. Me ollaan Dream Team ja me voitetaan tää. Tää on suunnitelma. En tiedä yhtään. Tähän tulee ihan järkyttävästi jengi. Niin, mutta meidän on pakko päästä tästä johonkin. Koitetaan vaan juosta pitkälle. Tossa menee. Näk. Näin, lähdetään tästä näin vaan tänne eteenpäin. Jonnekin tänne näin. Eka ländi meni hyvin. Ai että, movementtia heti kärkeen, tää on kova. Nyt on kova alku. Pitäisikö käydä koittamaan tää talo, jos tähän ei tullut ketään? Tässä on tässä on tyyppi. Mä saan osuma. Mä saan helppo osuma. Kräkki, yhden pääs tossa noin. Joo, tuot. Sivulta ampuu mua. Siis tää on... Ei vitsi, tähän tulee lisää. Pakene! Joo, get away. Sit movementti, että mä voin olla, että mä jään. Joo, mä kattelen. Ei lähtenyt perään, ainakaan vielä. Vitsi, mä sain sen yhden päähän. Mut joo, nyt vaan liikutaan tää sivualueella ja koitetaan ottaa matskuja. Ja jos pystyään, niin yritetään kalastaa jossain. Oho! Lähes sä vaan vaikka karkuun, mulla on toi liikkumakeino, niin mä pystyn antaa. Joo, ne oli aika kaukana, että tota... Joo, tossa noin, nyt näen. Tässä on tää lankkapeli, että voidaan lähteä. Joo. Joo, seuraa. Seuraako? Tuu. Eteenpäin. Sitten tää on pakenemisjuttu. Toivottavasti ne ei osu ihan liikaa. Tulee tossa. Missä? Ländää jo. Eteenpäin vaan. Täällä on myös mun mielestä kolme, jos ei ole otettu. Ai. Tuolla tää edestäpäin ampuu. Joo. Täällä on vastustajia. Tässä on nyt vähän joka puolella. Joo niin. 2-4 osuttu 2 kertaa. Lähen karkuun. Tulee mun päälle. Tuu sama. Juokse Veeti. Juokse, jos sä pystyt. Ei! Mene Veeti! Oh. Nyt tulee. Tsemppiä. Yes. Ainakin 3. Tänne tulee ihan sikana. Mikä nyt on? Mennäänkö tonne vaan ja yritetään? Joo, yritetään mennä tonne vaan pidemmälle ja selvitä jotenkin. Itse asiassa me voitais koittaa mennä tänne.
toi minkä mä merkkasin sen talon, jos siellä ei olisi ketään, mennäänkö tsekkaan. Jos ei tänne mennyt ketään, niin se on ihme. Mä oon aika varmaan, että tänne meni, mutta... Ei kuulu ainakaan askeleet. Miksi ei tänne mennyt ketään? Mennäänkö katteleen vähän noita tyyppejä? Siellä rebootattiin jo. Eli periaatteessa olisi ihan mahis. Jos me halutaan, mulla on sniperi, niin me voidaan katsoa vähän pidemmältäkin niitä, jos ei halua mennä ihan päälle. Joo, tossa tulee tuolla linjalla. Vitsi, kun mä en... En mäkään. Linjalla tonne vastarannalle. Näetkö tuo vastarannalla on tuo? Juu. Tiputtaa nyt itsensä veteen. 36 valkosta. Nice. Nice. Saattaa kuolla stormi, jos ei muuta. Varmaan mennään alueella vaan. Joo. Mä yritän vielä hitata sniperisotti tästä, jos mä pystyn. 19 valkosta. Tulee. Joo, se lähti uimaan sitä vuorerinnet pitkin eteenpäin, elikkä... Se lähti kyllä uimaan tosi kovaa, mut ei niitä niin, ei niitä kyllä pitäisi selvitä. Mä osuin 19 valkosta, niin luulisin, että ne kuolee. Oi, mä saan tästä näin tän koko jutun. Jos sä haluut, niin... joo, mennään tällä. Ei. Joo, yritä, mä en tuu sinne sitten, yritä tulla pois sieltä. Joo, hittos mun aika pahasti, mutta mä pääsin jotenkin pois. Mä näen ne. Jos niillä ei oo movementia. Mä näen ne ei ehkä näe mua, niillä on movementia sillä toisella ainakin. Ne ei ehkä näe mua, mä saan ehkä snaippisotin osuttu, mene vaan. 110 osuttu toiseen. Lähti puskeen mua päin nytte. Joo, mä poran tätä sivusta. Joo, mä oon osunut siihen, joka meni tonne alas. Yritän tulla. En näe. En näe vieläkään. Jos muistelee vaan lähtee haneen, mä luulen, että kuolla tänne joka tapauksessa. Joo. Lähde vai karkuun. Ei vitsi, en mä varmaan enää pääse. Mun olisi pitänyt lähteä aikaisemmin. Tässä näin istua nyt. Nyt, siis tästähän saa tosi hyvin pojoisi, kun ottaa noita sijoituksia vaan. Eikä. Näkiks? Eikö se nähnyt mua? Eikö se oikeesti nähnyt mua? Mitä? Näki. Tulee seinän läpi. Ei. Mut hei, mä sain siihen hyvän osuman vielä. Okei. Tätä competitionia ei lasketa enää, Veeti. Just tuli epikilt-tieto. Pitäisikö sit painaa Pleasant Piassaa yksi high droppi, jos ei tällä ole enää mitään väliä. Tänne tuli muuten ihan vähän porukkaa. Miks mä löydän vaan shieldia? Tässä jossain on. Yksi saatu nokki. Toinen 29 valkosta siihen. Siinä on kaksi vielä. Nice. Hitsin kova. Hei nyt, miksi me tehtiin joku hydrop landi ja selvittiin täältä ja saatiin tappoja ja... Eiks tänne oikeesti tullut enempää tyyppejä mukaan? Mä näin, että tänne laskeutui joku 1000 tyyppiä. Bounty oli tossa varmaankin. Nyt tuli joku ziplinella. Joo, tuli tähän. Kato, juoksee tossa pihalla. Näetkö? Meni tonne suuntaan. Nyt tulee toinen. Otetaanko se toinen, joka tulee nyt? 87 kausuttu. Päälle vaan. Yritkö snipaa mua? Ai, kräkki toinen, toi valkoinen. Ai vitsi, miten se hittat? Juu, ne oli ihan hulluja. Nää oli crazy. Nonni, hei, sehän meni Epikiltä niin mallan mainiosti, että pistettiin tollanen FNCS Major 1 tosta noin käyntiin ja sitten, oho, meillähän
ei toimi servut ollenkaan ja siirtää se seuraavalle päivälle. Eli huomenna mennään uudestaan.